Moi! Ja tervetuloa Cocktailin pariin. Sekä tervehdys. Hello, Brian. Hi. Long time. Again. Yeah, it's been a while. It's been a long while. Tehdään nyt kaksi drinkkiä, tutkivaa cocktailismia. Tehdään se suomeksi ja englanniksi tälleen sekaisin. Niin sanan Brianillekin jotain tästä käteen. Jota, today's drink. Tämän päivän drinkki. Official Ginger 43. Ginger 43. So this is the official drink we're gonna make. Yeah. And we're gonna do a variation of it. Eli me tehdään nyt se alkuperäinen pullon etiketin, tai pullon etiketin takaa löytyvä ginger 43. Tää on se ginger ale -malli. Ja sitten our twist is... The ginger beer. Ginger. Premium. Premium ginger beer. Ja katsotaan, let's see, we have liquor 43. You've tasted it. I have. Yeah. Just before we filmed this. Just a little bit. Yeah. Puoli litran, tässä on 31 pinnan espanjalainen sitrus vanilja likööri. Ja sitten meillä on mikserit ja limeä. I think we just start working. Let's do it. Ja me tehdään nyt silleen, me mitataan nyt nämä mikserit ihan vaan sen takia, koska tässä ohjeessa sanotaan niin, jos oot töissä tai kotona, sä todennäköisesti et mittaa 200 millilitraa. Ja eikä sun tarvikaan tehdä nyt ihan vaan tälleen niin kuin tutkimuksen for science. Yes. We measure the mixers. Only way to make it fair. Only, yeah, exactly. Let's see. Squeeze half a lime. This is a Mexican, this is called a Mexican elbow. Eli puolikas lime. About 2 senttilitraa saanto. It's enough. You don't have to... You have to pull it all the way. Sitten 5 senttilitraa nelikolmosta. 50 mils. Virallinen brittimitta, mennään sillä. Ja sitten meidän mikseri, ginger ale tai ginger beer. Sitten maistellaan eroja. Let me just measure this first. Cool. You might, yeah, okay, well it doesn't foam. No, it doesn't foam. Ei vaahtoo, niin sen saa helposti. Mitä koristeluun tulee, add a slice of lime and a twist of zest to garnish. Me käytetään nyt tämmöstä peeleriä. Katsotaan saanko mitään irti. You can actually cut yourself a slice of lime. There we go.
so quiet. It is. It is. I'll make yourself a one. This one. Limeä yllättävän vaikea vetää täällä. Dude, I'm just tearing the lime apart. Pop. And then a zest of lime or slice. Ooh, that might push it over. Actually. Top. See it? There we go. Ginger, good. 43 times 2 with a twist. Kiitoksia. Thank you. Thank you. They both look appealing. I've got to admit, I like the look of them. Yeah. Should we try this one first? Yeah, okay. Nyt maistellaan aika tämä virallinen versio ja katsotaan miltä näyttää. Tai miltä maistuu. Tai siis näyttää hyvät oikeasti. It looks really good. The little curly zest. It's sweet. Really sweet. It's really sweet. Can you get a hint of any of the ginger? No. No. It's basically just kind of like, it's more like Sprite. It is. It's very refreshing. I'll give it that. It's not so sweet that it kind of melts your teeth away. Yeah, or like makes your lips stick or anything like that. But it's definitely... It's a summer drink. Yeah, definitely. Kesä juoma ehdottomasti. Yeah. God, you should probably mix it a little bit. Yeah. Katsotaan, miten ginger beer toimii sitten. Different. Yeah, the ginger does come out in that a little more than I was expecting. Not as sweet. See here, it almost overwhelms the liqueur. Yeah, definitely. Yeah, it does. It's mostly ginger, so which isn't bad if that's what you like. So you either get it's like ginger mixer. Okay, now you get the like in the aftertaste a little bit of the sweetness, or then you get lime, an overly sweet drink with a soda lengthener. Yeah, but the thing was is that we compared the sugar levels, didn't we, before, and they were almost identical. So, siis sokeria näissä vertailtiin, tässä on 9.1 grammaa per 100 millilitraa, tässä on 9.0, joten eroa niin kuin sokerimäärissä ei ole. Vaan se tulee sitä aidosta inkivääristä. Eli jos haluaa niin kuin oikeasti inkiväärisen juoman, käyttäkää toki ginger beeria. Ja tää on nyt aika makea sitten. Töissä tai ravintolassa tää on todennäköisesti jos 4 senttilitraa tätä. Edelleenkin puolikas lime. Ja sitten vaan topataan, niin paljon sitten onkaan ripulasin koosta, paljon se ginger beeria tulee. I still kind of like this more. Yeah, I it's more refreshing. Yeah. But I'm not sure if I do quite like that though. No, okay, now try this. After you've had that. Oh, okay. Am I gonna be severely disappointed? You're gonna be. It's just whoa. Yeah. Okay, yeah, no. Yeah. Tehkää ginger beerin. Tai sitten käyttäkää ehkä 4 senttilitraa litrallinen, eli 3.5. Tämä on oikeasti aika paljon. Or we can argue the quality of this. If you use Boylan's or other premium. Because this is the bulky. Tämä on niin kuin tästä bulkkikamaa. Niin tästä voidaan nyt oikeasti myös keskustella, että did we make the right choice. But this is the most common one. Yeah, most easily available. So that's why we used it.
Mut hei, siitä. Maken ystäville, Ingelärin ystäville, Ginger 43. Kiitoksia teille. Thank you. Thank you. Been a pleasure as always.